Ois vauhtipyöräpäivä näin perjantaina. Pitäis tehdä uusi vauhtipyörä tuolle uudelle kytkimelle. Saa nähdä minkälaista levyä siihen. Siitä nyt onneksi tulee vähän kaposampi kuin tuosta entisestä. Se joutuu tehdä vankasta levystä. Tuo sais tuo vanha 60-sestä levystä sorvasia silloin samaan. Saiko tässä nää tolpat tuolla kytkimien välilevyillä, mutta tässä nyt on onneksi tässä uudessa asetelmassa, niin ne on nämä tolpat tässä asetelmassa. Ei tarvitse tuohon vauhtipyörään tehdä, niin pystyy sen verran tehdä matalemman tuosta vauhtipyörästä. Laitettiin tosiaan tuo äkäisempi kytki. Oli tarkoitus tuohon vanhaan vauhtipyörään tehdä laittaa vähän rajumpi asetelma, mutta se olisi ollut aikamoinen työmaa. 765 siihen olisi pitänyt laittaa. Se pulttijako vai on 10 milliä, se kiinnityspulttijako on isompi mitä tuossa meidän nykyisessä asetelmassa oli. Niin, tilattiin sitten tämmönen Tiltoni. Tämä pitäisi olla ihan hyvä. Niin, siitä pitäisi mittua nyt vaan se vauhtipyörä, että mä teen siitä heti oikean kokoiseen niin paksuseen, että senkö pistää kampiakseli kiinni ja asetelma siihen kiinni ja levyt siellä välissä, että no levyt sattuu hyvin tähän poorille sitten. Olisikohan meillä siihen jotakin sopivaa levyä? Siihen pitäisi olla jotain. No mitta pitää kahtella. No tuossa on työntömitta. 40 millistä levyä ois. Pilleillä pitää leikata vain siitä semmonen raaka ympyrä. Sorvata sitten sopivaksi. Eihän nyt kalliita ois nuo vauhtipyörät, mutta kun kaikki pitää itse tehdä, niin tehdään nyt tämän toiseen kertaan. Ja 30 millistä on. Kyllä mä uskon, että jommasta kummasta saadaan tehtyä. Niin tuossa oli vielä jo 25 millistä. Eiköhän niistä tuu. Tää käy mittaan tuo lohkon pinta. Tämä periaatteessa on tuo vaihelaatikon kiinnityspinta lohkossa. Kampiakseli, no tää on sitä kampiakselia, joka tulee yli siitä pinnasta. Stefa-pinta oli tää isompi halkasia ja silmälaakeri tulee niinku tänne. Tuossa olisi niinku sisäkooli. Vittu ei sun. No kuitenkin. Pitää käydä mittaan nämä etäisyydet tuosta lohkosta. Joo. Eli nyt mittasuhteet on ihan kohdallaan, mutta tuo olisi niinku 8 milliä. Tääkin olisi 8 milliä. Jos se olisi 16 yhteensä. Joo. Tämä tuli tästä pinnasta 11 milliä yli. Siirretäänpä sekin tuohon. Siirretään vaikka tuohon. Voiko pitää paikkaansa, että 16 millin päähän tuosta tulee
Voi se olla, joo. Kyllä. Elikkä onkohan tuossa muuten, joo. Kyllä, 16, on se 16 milliä pitää tuohon olla. Ja silloin tää levyykö tämä on, paljonhan nuo on nuo. Hetkinen. Eikö 7? Joo, 7 milliä. niin. Tuolla levypinta. Tuo on niin 16 plus 7. 23. 23. Mä en sitten tiedä yhtään näistä mun laskuista, että onko nämä oikein. Pitäisi laskukoneella laskea, niin ei ainakaan siitä jäisi. Mutta 23 milliä pitää olla kampiakselin kiinnityspinnasta tuohon levyyn. Tai tuohon niin, levyn kosketuspintaan vauhtipyörällä. Silloin ensimmäinen levy tulisi tuohon makiaisesti boorialakuun. Siihen voidaan kyllä laittaa, ehkä tuolla oli varaa, katsotaanpa vielä. Joo, täällähän kato tilaa, niin voidaan 25 kasvattaa tuo. Siellä ei ole painelaateripaikka. On se paikka. Niin jos tuo olisi vaikka 25 milliä. Siinäpä olisi laskelmat. Jaa, mestarikin saa. Joo. Ja tästä tulee vauhtipyörä nyt tolle. Niin kuin aiemmin näitte, mä mitoisin, että kuinka paksu levy pitää olla ne etäisyydet. Niin mä nyt tämän hitsaan tähän. Mä saan sorviin kiinni tuosta. Voi sorvata sitten tämä aihio sopiva. Samalla tyylillä tein sen aikaisemmankin vauhtipyörän. No niin. Se hitsillä siihen. Tuolla oli joku roiske, pitää ottaa pois. Siitäpä se hauskuus sitten ollaan kauheaa rykkytystä. Heti joku lasku.
Mitä te täällä teette? No, mitä? Me hiuoja myllyttää. Te teipi tarttuu. Tällä lailla kato vetää. Jaa, se meni pukkiin. Vetää heti. Kaikki Näitä pois. nyt tulee Kaikki tänne. pois. Älä. Tää on aika paljon parantunut tämä kylki, mikä on hankattu. Mitä se oli? Oo. Tuosta Joo. kuvastakin näkee, että se taisi. Vertaappa tänne sitä. Katoppa vaikka tuosta. Ja sitten kun vertaa siihen jottiin. Se on. En mä tiedä tarviiko näitä niin hyvin jynssätä. Mitä se teippari sanoo? No sehän sanoo, että se ei teipata yliastetta. Ne mitä on niinku siinä teipeissä tulee olemaan punaista, niin siitä puuttuu teippi. Eli Okei. se näkyy auton pahoissa. Joo. Sehän tarkoittaa sitä, että jos siellä on paskaa siinä alla tai tuommoista, Niin se näkyy se. se näkyy. En mä tiedä, että on kyllä mun mielestä ihan hyvä. On tuo on kyllä hyvä tuo. Kuitenkin betonitalli se on sitten. Niinhän se on. Pikkusen vielä pätkii. Tuosta vielä. Kohta. Sitten ei olisi enää kuin loppu. Jaha, Jaha, minkälaista kiekkoa siinä on? kohta olisi palaamassa. Tai reikiä vai? Tää rupeaa näyttää ihan vauhtityötä. Joo. On kyllä. Ai ai. Dream. Jees. Sepä olisi vauhtivyöräkin valmis. Saihan sitä vähän aikaa hankailla sorvilla, että se tuli porailla reikiä, mutta nytpä se olisi tuossa. Olisi tasapainotukseen lähes nämä osat. Saa painoa ne, niin saa sitten lyö paikalle. Onhan tässä välissä ehditty hioon tätä autoakin vähän se. Maalipintaa vähän suoremmaksi, että saa nuo teipit tuohon. Joo. Eihän siitä kyllä priima tuu, mutta No, niin, tulee sitä sen verran parempi, että ei se ainakaan huonommaksi ole mennyt. Se oli niin tuossa kartanolla, kun maalailla, jollakin konemaalilla maalattu, niin vähän semmonen mandariininen ja roskanenkin pinta, niin ei siihen olisi tarttunut nuo teipit. tuo vähän harmittaa, että jos vertaa tähän konepeltiin, mihin ei ole vielä koskettu, niin tosi mandariinilla, mutta se kiiltää paremmin mitä tämä, mikä on myllytetty jo. Niin on. Olenko liian vähän myllytetty vai ei, mutta jotenkin tuntuu, että tämä ei saa enää kiiltää. Tämä on ollut aiemmin tällä samalla maalilla vähän sama ongelma. Tuohan olikin joku halpa konemaali vai, että mä etsin siihen varmaan ihan täyskiiltua millään saakka. Niin. Paitsi lakalla. Mutta tuohon itse maaliin. Tai on tuo ihan kyllä mulle ainakin kelpaa. Joo. Sehän tosiaan tarroista mikä jää punaiseksi, niin se jää sitten pelille. Niin, periaatteessa ei tule yliteippaus, vaan Joo. tarrausosa, mikä on punaista, niin se on niinku auton maali sitten, että se ei ole teippiä. Niin. Mutta onhan se kuitenkin on lähes kokonaan yliteipattu. No joo, ei siinä. No punainen on pääväri, mutta aika paljon tulee silti teippiä. Niin on. Joo. On siinä vielä tekemistä tuo hiuva ja sitten pitäisi lähteä Tampereelle tenkaan vielä kerätä ennen
jossain kohtaa. Niin on. Ensi viikolla, jos moottoriosat kerkiää tulla sieltä koneistuksesta, niin pääsee kasaan moottoria. Juu, niin jo. Siitäpä varmaan sitten seuraavaan videoon tuleekin matskua tuosta, kun ruvetaan läjäämään moottoria. Ja Joo. en tiedä. Siinähän onkin meillä paljon kuvailua sitten. Mielenkiintoista asiaa, kun saadaan päästään kasaille. Siinä onkin ihmettely, että pitää kyllä tosi tarkkana olla tuon kasailun kanssa, vaikka oltiin Niin niin on. viimeksi kyllä tarkkoja sen kanssa. Tää putsata tuo pöytä sen mukaan lääkärin pöyväksi, että Niin. siinä ei ole mitään paskaa. Valkoinen lakana. Niin. Ei saa Niin. tulla yhtään paskaa. Ei. No joo, tehdään me siitä moottori sitten. Kuvaillaanpa sitten lisää.